Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa valtiovarainministeri Riikka Purran tiedotustilaisuuteen, jossa hän puhuu budjettinäkymistä, taloustilanteesta ja esittelee budjettiehdotuksensa vuodelle 2027. Tässä on ensin ministerin esitys ja puheenvuorot ja sen jälkeen hän vastaa toimittajien kysymyksiin. Paikalla on myös virkakuntaa sitten tarkentamassa mahdollisiin kysymyksiin. Ja tästä on myös striimi tällä hetkellä valtiovarainministeriön YouTube-kanavalle. Striimin kautta ei voi esittää kysymyksiä, eli kaikki kysymykset, mitkä esitetään, niin esitetään täällä paikan päällä. Ei muuta kuin, olkaa hyvä. Paljon kiitoksia. Hyvää päivää, alkuiltaa, mikä nyt on, arvoisat median edustajat. Pääsimme aloittamaan tämän pressin vähän ennakoitua aikaisemmin. Meillä on päivä mennyt varsin nopeasti ja yllätyksettömästi. Mutta esittelen tosiaan, puhun vähän yleisestä taloustilanteesta reaalitalouden puolella ja julkisen talouden tilannetta tietenkin käy läpi ja vähän katsotaan budjettinäkymiä ja luonnollisesti silmät on jo myös siellä seuraavan kauden tarpeissa ja sopeutuksissa ja pyrin tässä esityksessä vähän puhumaan myös sellaista asioista, jotka kiinnostavat sitten seuraavan kauden osalta. Mutta niin kuin tuossa jo aamulla kuvasin, niin tietenkin atmosfääri ja sellainen yleinen tunnelma on nyt tällä kertaa hieman erilainen täällä juuri siksi, että ensimmäistä kertaa tällä hallituskaudella niin talouden luvuissa näkyy myös hyvinkin positiivista, vaikka kuten olen korostanut, niin ne eivät siellä julkisen talouden puolella näy. Eli hommaa riittää niin tälle hallitukselle kuin tuleville. Mutta talouden kasvu, ylipäätänsä toipuminen siis jatkuu ja saimme vasta hyviä ennakkolukuja toiselta neljännekseltä. VM:n kesäkuun ennusteessahan nämä kasvuarviot oli 0,8 tälle vuodelle ja 1,6 seuraavalle. Luonnollisesti kun kasvu siitä on selvästi kiihtynyt, niin varmaankin tarkistellaan ylöspäin. Seuraava ennustehan tulee sitten hallituksen budjettiriihtä varten vähän syksymällä. Tämä kasvu on hyvin laaja-alaista. Se tapahtuu kaikilla päätoimialoilla. Myös se, mikä on mukavaa, että nämä luottamusindikaattorit niin kotitalouksilla kuin yrityksillä elinkeinoelämässä niin ovat selvästi kohentuneet, mikä kielii tietenkin hyvästä, paremmasta tulevaisuudesta. Ja kuten tuolla edellisessä Kalliolla tapahtuneessa pressissä jo kuvasin, niin se on ollut hieman myös hämmästyttävää, että ehkä tämä Hormusin tilanne ja nämä epävarmuudet, joita Lähi-idän alueelta saapuu, ne eivät ole aivan niin paljon läheskään näkyneet myöskään näissä odotuksissa kuin ennakoitiin. Toisaalta myöskään ei ehkä globaalissa taloudessa. No sitten se murheenkryyni, mikä täällä jatkuu tietenkin, niin on tuo edelleen jatkuva heikko työllisyystilanne. Ja tietenkin kun talous kasvaa, niin odotamme kovasti työllisyystilanteen paranevan tulevina kuukausina. Se milloin se varsinaisesti sitten tapahtuu, niin siihen en osaa vastata, mutta toivottavasti mahdollisimman pian. Mutta samaan aikaan erityisesti Hormus niin vaikuttavat tietenkin hintojen nousuun, korkojen nousuun, jolla on sitten laajalaista vaikutusta myös kotitalouksien ostovoimaan. Mutta sitten toisaalle ostovoimaa parantaa hallituksen veronkevennykset, reippaalaisesti nousevat palkat ja toisaalta kotitalouksien sit säästöt, joita tässä on kertynyt. Mutta tosiaan 21. syyskuuta julkaistaan seuraava ennuste, niin sitten olemme sen osalta viisaampia. Mutta se ilosta, julkisen talouden tilanne on heikko suhdanteen kohenemisesta huolimatta. Alijäämä tänä vuonna ennustetaan heikkenevän 4,4%, erityisesti investointimenojen kasvun myöntä. Nyt kun talous kasvaa, niin sillä verotuottoihin on ollut tietenkin nostava vaikutus, kuten tuossa aiemmin jo moneen kertaan olen
medialle kuvannut, mutta edelleen tietenkin tämä työllisyyskehitys, korkea työttömyys, niin se hidastaa ansiotuloverojen kasvua. Ja toisaalta sitten työttömyysmenot rasittavat toisella puolella. Se, missä ne suurimmat menopaineet ovat nyt ja tulevina vuosina, niin ne ovat ne samat, joita olen koko kauden ajan kuvannut. Hyvinvointialueet, ylipäätänsä hoito- ja hoivamenot ikääntyvässä yhteiskunnassa, puolustus, erilaiset turvallisuusliitännäiset menot ja sitten nämä korkomenot, jotka nousevat valtavaa vauhtia ja valitettavasti edelleen lisää. Palaan siihen myöhemmin. No, budjetti itsessään, budjettitalous tässä minun ehdotuksessani päästään tällaisiin lukuihin. Eli tuloja olisi 0,6 miljardia enemmän verrattuna kevään kehykseen ja vastaavasti menoja 0,3 miljardia euroa enemmän kehykseen nähden. Näiden takana automaattisia tekijöitä. Mainitsin korkomenot, jotka kattavat tästä merkittävä valtaosa. Tasapaino miinus 12,9, niin jokainen huomaa, että ei ole tässä vaiheessa vielä ainakaan iloa näkyvissä. Ankarat säästökuuret tulevat jatkumaan. Vaikka meidän talouskasvu jatkuisi tällaisena kuin se nyt on, ensi kauden sopeuttamistarve viimeisimmän arvion mukaan 8-11 miljardia euroa, ja itse olen sitä 10 pitänyt kiinni jo reilun vuoden ajan, ja se on aivan hyvä luku tästä eteenpäinkin. Sitten katsotaan vähän tämän kuvan kautta sitä, mikä selittää tätä alijäämän muutosta tällä hallituskaudella. Noita edellä mainitsemiani tekijöitä tästä jo löytyy, erityisesti hyvinvointialueita, toisaalta kunnille ja kuntayhtymille maksettuja valtion apuja, avustuksia. Sitten siellä näkyy kohta 4 palkki on tuo valtionvelan korot, miinus 2,6 suhteessa tuonne alkuun. Sitten on investointiohjelman menoja. Sitten toiseen suuntaan mennään tuolla muissa menoissa. Muutoksessa siellä netto 4,5 sisältää siis hallituksen sopeutustoimet. Ja tulojen muutos yhteensä netto miinus 0,7 ja sieltä löytyy sitten se tämän ehdotuksen miinus 12,9 alijäämä. Ja tässä tutummalla tavalla esitettynä sama luku ja sama kehitys. No sitten käydään läpi näitä pohjassa olevia säästöjä, veromuutoksia, niin edelleen. Joku tuolla oppositiossa irvaili tuossa eilenkö se oli, että hallituksella on välivuosi säästöissä, niin ei toi minusta nyt ihan siltä näytä, kun päästään koko hallituskauden korkeimpaan tasoon, eli 4,8 miljardiin euroon. Mutta se, että oppositio voi tällaisia asioita, mitä sieltä on nyt kuukausitolkulla jo kerrottu eduskunnassa, niin antaa niiden velloa tässä meidän talouspoliittisessa keskustelussa, niin se kertoo, että joku on hieman pielessä. 4,8 miljardia kokonaissäästötaso ensi vuoden budjetissa. Muutamia esimerkkejä kehitysyhteistyötä, hallinnon toimintamenosäästöjä, joista olemme tehneet tuon 700 miljoonaa euron verran päätöksiä. STEA-avustukset, jotka ovat vielä kuuma peruna tälle syksylle. Otaksun sitten kotoutumista. Paljon muitakin säästöjä ihan hallitusohjelmasta lähtien ja sitten näiltä seuranneilta useilta uusilta säästökierroksilta alkaen. Mitään varsinaisia uusia menopuolen yllätyksiä tähän esitykseen ei sisälly, eikä näihin kai omiin ehdotuksiin yleensäkään sisälly, joskus jotain yllätyssäästöjä, mutta tässä on näitä aiemmin hallituksen sopimia viimeiset keväältä investointeja. Niin kuin nähdään, niin nämä ovat kaikki Itä-Suomeen
Eli voimakas Itä-Suomen painotus oli erityisesti tänä keväänä hallituksen riihessä, ja niitä viedään tässä eteenpäin. Toki muuallekin Suomeen, mutta Itä-Suomen painotus on vahva ja ei ehkä tarvitse selittää minkä takia. No niin, sitten päästiin tähän, mistä lupailin, korkomenojen kehitys. Tämä on siis kuva, johon aina pyydän, että vähäksi aikaa voidaan pysähtyä. Viime hallituskauden aikana poliittisia toimijoitakin eli eräänlaisessa nollakorkomaailmassa, jossa velat eivät tule maksettaviksi, tai ainakin se on halpaa, ja jostain suunnasta esitettiin, että ei niitä oikeastaan maksaa tarvitsekaan. No siinä voi katsoa, että minkä verran niitä tällä hetkellä maksetaan. Tuolta 800 miljoonasta suurin piirtein lähdettiin ylöspäin, ja ensi vuonna noustaan huomattavan korkealle. Tuolla mennään sitten jo 4,5 kohti. 4,5 miljardia kohti. Ja kehyskauden lopulla puhutaan yli 6 miljardista reippaasti. Ja näissä on siis nousupainetta tällä hetkellä. Kokonaisia hallinnonaloja, kokonaisia pääluokkia mahtuu näiden korkomenojen sisälle. No sitten puhutaan indeksikorotuksista, kun niistä nyt muutenkin tässä viime viikkoina on puhuttu, kun olen esittänyt indeksitarkistusten tai niiden huomioimista osana säästötoimia, niin ajattelin, että otan tämän tässä yhteydessä, niin vähän avaan kuulijoille sitä, mitä tämä niin kuin käytännössä tarkoittaa. Eli ensi vuoden tasolla pelkät indeksikorotukset tuolla budjetissa, nämä automaattiset indeksikorotukset, niin lisäävät menoja 1,2 miljardia euroa. Ja tästä palkista näkyy kokonaisuus, mistä ne koostuvat. Sieltä löytyy kuntavosseja, jonkin verran kansa- ja takuueläkkeitä, puolustusmenot myös, sitten koulutukseen, korkeakoulu- ja ammatilliseen, valtion rahoittamat työeläkkeet ja sitten siellä pohjalla suurena hyvinvointialueet. Ja tässä hieman toisella tapaa, eli indeksikorotukset koko hallituskaudelta. Ja tämä vaaleansininen osuus on se, koska olemme tehneet näihin jo säästöjä hallitusneuvotteluista alkaen, jäädytyksiä, niin mikä vaikutus niillä tässä on kokonaisuudessa tällä hallituskaudella. Joten kun puhutaan siitä, mitä ensi kaudella pitää tehdä, niin ymmärretään, että nämä indeksikorotukset on aika iso osa siinä. Olenkin tyytyväinen, että sekä sosiaalidemokraateista että kokoomuksesta on tullut samansuuntaisia näkemyksiä. No sitten veroja. Ensi vuonna yli miljardin euron veronkevennykset, mikä on hieno asia. Tilanteessa, jossa tehdään kuitenkin säästöä ja sopeutetaan, niin kykenemme tekemään veronkevennyksiä. Yhteisöverokannan alentaminen siellä se suurin. En pidä puheenvuoroista, jotka edelleenkin jatkuvat siitä, että oppositiosta ehdotetaan, että nämä pitäisi perua tässä vaiheessa. Se, että me tekisimme poukkoilevaa veropolitiikkaa, oli nyt sitten yhteisöverokannan alentamista mitä mieltä tahansa, minä sitä kannatan totta kai, mutta nekin, jotka eivät kannata, niin ajatus siitä, että vuositasolla valtio muuttaisi koko ajan sitä, miten se verottaa oleellisia asioita, niin se ei olisi kovin järkevää. Ylipäätänsä poukkoileva veropolitiikka on myrkkyä, vastaavasti sääntely kannattaa pitää ennakoitavana ja tasaisena. No sitten tuonne pieni- ja keskituloisten ansiotuloverotukseen sinne edelleen kevennystä ja tältä vuodelta ensi vuodelle erityisesti sinne pieni- ja keskituloiselle. Näytän tästä tarkemmankin kuvan kohta. Sitten siellä on muita verotoimia. Myös polttoaineverotukseen tulee vielä pieni kevennys, joka on siis sovittu jo hallitusohjelmassa. Ja nämä veroperusten muutokset niin keventää valtion verotusta nettona 1 miljardi euroa ensi vuonna. Ja siihen päälle sitten ansiotuloverotuksen indeksitarkistus 700 miljoonaa risat. Eli tässä
Palkka-, eläke- ja etuustuloveroasteen muutos tältä vuodelta ensi vuodelle. Tällä hallituskaudella siis kaikissa tuloluokissa, palkansaajatuloluokissa verotus kevenee kaikissa, mutta jos katsotaan tätä muutosta nyt tältä vuodelta ensi vuodelle, niin se kevenee eniten tuolla noin 20 000 – 55 000, vähän yli 56 000 tienaavien kohdalla. Ja muuten nuo muutokset niin ovat vähän maltillisempia, mutta näin. Ja tämä siis on kesäkuun ennusteen mukaan, ja tämä huomioi sosiaalivakuutusmaksujen muutokset. Sitten katsotaan tämä verotoimia, tämä kokonaisuus tällä vaalikaudella. Niin, staattisesti arvioiden verotoimien yhteissumma laskee verotuloja vajaat 0,2 miljardia ensi vuoden tasolla. Me olemme tehneet hirvittävän määrän erilaisia verotoimia, mutta tässä nyt muutama suuri näitä olen poiminut. Eli työn verotuksen keventäminen nettona 1 miljardia. Sitten yleinen arvonlisäverokanta toiseen suuntaan noin 1,2. Yhteisöverokannan alentaminen käsiteltiin jo. Sitten valmisteverot pois lukien liikenne, niin siellä on noin 0,6 miljardia kiristystä ja sitten vastaavasti liikenteen verojen puolella noin 300 miljoonaa kevennystä. Ehkä valmisteveroista vielä sen verran, kun puhutaan haittaveroista, vaikkapa tupakasta tai alkoholista, niin viime päivinä ja viikkoina paljon puhuttu siitä, että mitä veroja nyt sitten voisi vielä kiristää osana ensikauden sopeuttamisia. Ja olen ollut vähän sitä mieltä, että kun siellä haittaveropuolellakaan ei oikein enää mitään ole. Tupakkaverokin alkaa ensi vuonna olla niin korkealla, että se vaikuttaa siihen tuottoon kyllä lisää maahantuontia, matkustajatuontia ja niin edelleen. Veron kiristyksellä on hintansa. Mutta tästäkin huolimatta, että olemme tehneet merkittävät sopeutustoimet, kiristäneet monia veroja, niin kokonaisveroaste tällä hallituskaudella laskee. Se ei laske valtaisasti tuolta 23 tasosta 42,7 ja ensi vuonna 42,2, mutta laskeepa kuitenkin. Eli suunta on oikea. Ja siinä näytti olevan kalvoni. Kiitoksia. Ja sitten kysymyksiä. Kiitoksia valtiovarainministeri. Otetaan kysymykset sillä lailla, että kertokaa edustamanne media ja sitten nimi. Ja sitten tietysti kysymys. Ja vielä lisään sen, että tämä materiaali, mikä tässä nyt ministeri esitteli, niin on sitten tiedotteen liitteenä, joka meiltä on lähtenyt. Eli se on teillä saatavilla. Ensimmäinen kysymys, olkaa hyvä. Kiitos Juha-Kaisa TV Uutiset. Kysyisin näistä talouskasvun vuoksi nousseista verokertymistä, toteutuneista ja arvioiduista, niin miten suuri se vaikutus on ollut? Eli tuossa alkukalvoissa tämä kerrottiin, eli 0,6 miljardia ylöspäin. Siis näkyy sekä tuolla työn verotuksessa, pääomassa, erityisesti yhteisöverotuksessa, arvonlisäveropuolella. Mutta siinä on myös näitä varaumia, joita viittasin tähän työmarkkinatilanteeseen tai työllisyyden kehitykseen. Eli siis suuressa mittakaavassa ei vaikuta tässä, mitä esittelin, mutta tietenkin hyvä asia ja parempaan suuntaan menossa. Muistaakseni kaikilla muilla kierroksilla niin ollaan tarkistettu alaspäin ja nyt ylöspäin. Ja sieltä on hyvä. Iiro Nukko Ilhunama. Keskustasta ja SDP:stä on väläytelty, että säästöjä olisi pitänyt tehdä enemmänkin. Miksei suurempia säästöjä ole tavoiteltu? Kuinka paljon enemmän kuin 4,8 miljardia? Tämä hallitus on tehnyt hallitusneuvotteluissa sen jälkeen usealla 3, jopa 4 kierroksella lisää säästöjä. Ja tosiaan tässä ensi vuoden budjetissa ne nousevat korkeammalle tasolle, eli 4,8 miljardia euroa. Helsingin Sanomat Puumalainen Julian, olisin kysynyt vielä näistä
indeksikorotuksista, koska niistä on nyt käyty keskustelua, mutta ne varmaan edellyttää aikamoista virkamiestyötä, koska niistä monet perustuu lakiin ja siinä on varmaan kaikenlaista veivattavaa. Niin onko tästä käyty niin valtiovarainministeriön sisällä jotakin niin valmistelua tai mahdollisesti muiden puolueiden kanssa keskustelua, että jos tämmöiseen malliin haluttaisiin siirtyä, niin miten se sitten toteutettaisiin? Tämä keskusteluhan koskee tulevaa kautta, joten en usko, että tästä hirvittävästi on käyty sen suurempaa keskustelua ainakaan puolueiden välillä. Tässä tietenkin, kun mediakin haluaa kuulla puolueiden ehdotuksia siitä, miten sopeuttamista hoidetaan, niin on hyvä, että näitä nostetaan esille. Siitä, mitä valtiovarainministeriössä virkatasolla on asiasta keskusteltu, niin pitää kysyä heiltä. Minä toki epävirallisesti useassa yhteydessä keskustellut virkamiesten kanssa tästä aiheesta. Niin, ehkä voisin täydentää tähän, että valtiovarainministeriössä on tietysti valmisteilla niin ensi vaalikautta silmällä pitänyt meno- ja rakennekartoitus, ja tämä työ on tarkoitus julkaista tuossa lokakuussa, ja varmuudella myös tämä indeksikokonaisuus niin tulee osana sitä meno- ja rakennekartoitusta tarkasteltua, että lokakuuhun kun maltatte odottaa, niin meiltä varmasti jonkunnäköistä näkemystä tähän kokonaisuuteen on tulossa. Tähän ehkä lisään juuri sen, että sitten kun VM julkaisee nämä listat, niin sitten toivottavasti mediat huolehtivat siitä, että kaikki puolueet sitten vastaavat niin kysymyksiin, että kyllä vai ei. Toistaiseksi tämä on hyvin, hyvin ilmassa oleva abstraktia keskustelua, jossa erityisesti oppositiopuolueet lähinnä kertovat, että mistä ainakaan ei saa säästää. Mira Kokko, sanovat. Minkä ehdotuksen uskot herättävän eniten vastahankaamista oppositiossa? Minä en nyt opposition mieleen mene sen enempää, että huolehdin tästä omasta tontistani, niin luen sitten sieltä lehdestä, että mistä oppositio ei pidä, mutta toistaiseksi se ei ole pitänyt mistään. Marika Paukkeli, Yle Uutiset. Tosiaan viime vuonna tässä vastaavassa tilaisuudessa niin teidän omia ja perussuomalaisille hyvin tärkeitä monia hankkeita esitettiin tässä ehdotuksessa, niin nähdäänkö tässä ehdotuksessa nyt jollain tavalla myös perussuomalaisten puheenjohtaja Purran kädenjälki? No ensin korjaan, että ei nähty kyllä perussuomalaisia hankkeita, vaan nähtiin 1 miljardin hieman yli säästölista, mikä johtui siitä, että olimme pahasti jäljessä siitä, mitä meidän pitää tehdä. Meidän luottoluokitus oli vasta laskenut. En kokenut mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että omaa ehdotukseeni teen noin miljardin lisäsäästöt, joiden pohjalta sitten hallitus onneksi ei nyt ihan samaan mittaluokkaan, mutta johonkin kuitenkin pääsi, ja tämä oli ehdottomasti tarpeellista ja yksi näistä meidän monista säästökierroksista. Tässä säästöluettelossa oli hyvin monenlaisia säästöjä niin toissijaisiin kohteisiin, mutta myös esimerkiksi kuntiin, että en sitä kyllä nimittäisi nyt minkään puolueen perussuomalaisten intressin mukaiseksi sinällään, että ihan vilpitön tarkoitus oli löytää säästöjä ja niitä löysinkin. Niin kuin olen tänäänkin monta kertaa jo todennut medialle, niin tässä ei ole mitään sellaisia yllätyksiä tässä. Me olemme siinä, missä meidän kuuluukin olla, pysymme komission määrittämällä polulla. Jos emme olisi pysyneet, jos meiltä olisi vaadittu lisää toimia, niin sitten me olisimme niitä tehneet. Nyt talous kasvaa ja näyttää siltä, että hieman tulee sinne jopa helpotusta, vaikka kokonaiskuva onkin vielä tällainen. Mutta tosiaan 4,8 miljardia tässä säästöjä, veronkevennyksiä, 1 miljardia, paljon investointeja. Varmasti sitten kun yksityiskohtiin pääsette keskittymään, niin ehkä sieltä jotain sitten saattaa löytyä. Ehtaanko vielä esittää jatkokysymyksen? Viitsittekö jonkunlaisen noston sieltä tehdä? Ei siellä ole mielestäni mitään yllätyksellistä. En oikein osaa sanoa. Tietenkin paljon rivejä, joista on tehty päätöksiä. No, me voin vielä kysyä sitä Helsingin Sanomat Julian Puumalainen, mitä sille tapahtui sille, kun Garden Helsingillä oli valittu se ehdollisena se 8,75 oli niin se
niin kuin puolen vuoden välein sinne laitetaan, niin nyt kun sitä ei sitten sinne tulekaan, niin voisiko se olla nyt, että se raha menee johonkin muuhun yllättävään ja erikoiseen kohteeseen? Tai Eiköhän se jää ihan menemättä yhtään mihinkään. Joo. Ira Kokko, Ilta-Sanomat. Sanoit aiemmin, että kaikkia indeksejä pitää tarkastella, niin ollaanko nyt tekemässä jäädytyksiä kaikkiin indekseihin? Siis milloin? Nämä on seuraavan kauden keskusteluja. Siitä, mistä seuraavalla kaudella tehdään. Emme me ole tekemässä sen enempää jäädytyksiä kuin me olemme jo tehneet. Ei näytä olevan enää enempää kysymyksiä. Ja onko virkakunnalla vielä täsmennyksiä tai ministerillä vielä? Ei. Siinä tapauksessa kiitän kaikkia osallistujia ja ei muuta kuin tilaisuus on päättynyt. Kiitos. Kiitos.